Juu, eli tänään olisi testiä tällaista Daim tällaista suklaata, tällaista patukkaa. Videota ei ole tullut pari viikkoon, joten päätin tehdä tällaisen kuvan. Vähän muita kierreitä. Tässä Daim. Se on 2 patukkaa, mutta toisen kanssa. Siis mun kaveri söi sen toisen. Jätti tän. Joo. En kerran niitä maista taas. Vähän vaikeeta on yhdellä kädellä. Ai. Tossa on tollasta Daimia. Maistetaan. Hyi helvetti. Vittu oikeesti. Joo vittu kun paha. Tarvas nostaa. Niin. Arvoisa tuossa on 2/5 kasvattaa tällaista sokerista. Se on se tarvas. Mut videota. Voitte ehdotella sitä tonne kommentteihin, niin katsotaan sitten. Sellaista voisi sitten testailla, niin moi.